Tämä kryptopörssi menetti $70 miljoonaa yhdessä iskussa ja silti 10 miljoonaa ihmistä käyttää sitä. Tänään näytän, miten saat 100 USDT tuolta pörssiltä. Se on totta, mutta tässä on juju. Suosituskoodi toimii vain juuri sillä hetkellä, kun luot tilisi. Jos kirjoitat sen väärin tai unohdat sen, se $100 on mennyttä. Ei toista mahdollisuutta. Joten pysy mukana, koska kerron myös totuuden siitä hakkeroinnista, sen osan, johon muut eivät uskalla kajota. Tämän videon lopussa tiedät 3 asiaa selvästi. 1. Mitä siinä hakkeroinnissa oikeasti tapahtui ja miksi miljoonat edelleen luottaa tähän alustaan? 2. Kuinka koodi syötetään tarkalleen oikein, jotta et menetä palkintoasi? Ja 3. Mitä se 100 USDT-bonus oikeasti on? Koska se ei ole ilmaista rahaa, joka vain ilmestyy lompakkoosi, siitä huolimatta mitä muut videot sanoisivat. Pysyn rehellisenä, niin hyvät kuin huonot. Nopea rehellinen huomautus ensin. Kuvauksen linkki ja koodi ovat minun suosittelulinkkejä, joten jos rekisteröidyt niiden kautta, voin ansaita provision ilman lisäkustannuksia sinulle. Juuri siksi aion olla suora enkä liioittele. Ja vielä yksi juttu, mikään tästä ei ole sijoitusneuvontaa. Krypto on riskialtista, päätös on sinun ja vastaat itse rahoistasi. Eikö totta? Mennäänpä asiaan. Okei, kohta missä useimmat menevät pieleen. Mene coinex.comiin ja klikkaa rekisteröidy, syötä sähköpostisi, luo vahva salasana, perusjuttuja. Mutta katso tarkkaan tätä kenttää, kutsukoodi. Kirjoita tähän kohtaan COINX100. Sanotaan yhdessä COINX100. Tässä on ansa, tämä kenttä on olemassa vain rekisteröityessä. Kun tilisi on luotu, kenttä häviää. Koodia ei voi lisätä myöhemmin. Olen nähnyt ihmisten rekisteröityvän, sitten he etsivät paikkaa mihin koodin voisi liittää, mutta sellaista paikkaa ei ole. Heidän tervetuliaisbonuksensa ei ikinä aktivoitunut. Joten ennen kuin klikkaat sitä viimeistä nappulaa, pysähdy, katso kutsukoodikenttää. Varmista, että COINX100 on siinä. Sitten vahvista sähköpostisi, kytke 2-vaiheinen tunnistautuminen päälle ja olet mukana, bonus kiinni tilissäsi heti ensimmäisestä päivästä. Nyt se hakkerointi, koska te ansaitsette koko tarinan, ei mitään peittelyä. Syyskuussa 2020 COINXen kuumat lompakot murrettiin. Hyökkäys liitettiin Lazarus-ryhmään ja tappiot arvioitiin olevan $50–70 miljoonaa. Se on vakava juttu. En aio väittää, ettei se ollut, mutta tässä se, mitä sitten tapahtui ja miksi se on tärkeää. COINX kattoi kaikki tappiot omista varannoistaan. Yksikään käyttäjä ei menettänyt varoja. Sitten he loivat niin sanotun suojarahaston. 10% kaikista kaupankäyntimaksuista menee siihen, turvapuskuriksi. Vuoden 2025 puolivälissä rahasto oli jo ylittänyt $33 miljoonaa. Joten oikea kysymys ei ole, hakkeroitiinko heidät. Jokainen suuri pörssi kohtaa hyökkäyksiä. Todellinen kysymys on, mitä he tekivät, kun se tapahtui. Ja siinä COINX todella onnistui. Mutta on vielä yksi totuus tästä 100 USDT:stä, jonka melkein kaikki muut videot ymmärtävät väärin. Näytän sinulle, mitä bonus oikeasti on, ennen kuin saat väärän käsityksen. Tässä on rehellinen versio. Se 100 USDT:tä ei ilmesty lompakkoosi heti, kun rekisteröidyt. Sen saa tehtäväpohjaisina kuponkeina sieltä uusi tulokas palkintokeskuksesta. Saat paloja siitä suorittamalla yksinkertaisia tehtäviä, kuten tallettamalla, tekemällä ensimmäisen kaupan ja saavuttamalla pieniä volyymitavoitteita. Näitä kuponkeja käytetään yleensä kattamaan kaupankäyntikuluja tai marginaalina, ei nostettavaksi pankkiin. Tiedän, että jotkut videot väittävät, että jopa $600 ilmaiseksi. Tuo jopa merkitsee paljon, ole realistinen. Hyvät uutiset. Peruskaupankäyntiin ei KYC:tä tarvita. Voit nostaa jopa $10,000 päivässä ilman henkilöllisyystodistusta. Joten bonus on oikea ja aidosti hyödyllinen, kunhan tiedät, mitä se oikeasti on. Nähdäksesi tarkalleen, mikä tehtävä avaa minkäkin summan, sinun täytyy olla omalla tililläsi alla olevan linkin kautta. Mä säästän sinun aikaa ja kerron, kenelle tämä oikeasti on. COINX on hyvä, jos haluat suuren valikoiman kolikoita, yli 1000, matalilla kuluilla, eikä tarvitse suorittaa KYC aloittaaksesi kaupankäynnin. Redditissä ja Trustpilotissa ihmiset puhuvat enimmäkseen nopeista nostoista ja helppokäyttöisestä käyttöliittymästä. Mutta kerron suoraan myös huonoista puolista. Jos olet Yhdysvalloissa tai Kanadassa, tämä ei ole sinulle. COINX on siellä estetty, piste. Jos tarvitset täysin lisensoidun ykköstason säännellyn pörssin, tämä ei ole sitä myöskään. Ja muutamat käyttäjät ovat valittaneet nostojen viivästyksistä, kun heidän tilinsä joutuu manuaaliseen tarkastukseen. Eli se ei ole täydellinen, ei mikään pörssi ole, mutta globaalille käyttäjälle, joka kaipaa joustavuutta ja tervetuliaisbonusta, tämä toimii hyvin. Eli kootaanpa tämä nyt yhteen. Se murto oli todellinen, mutta kaikki saivat rahansa takaisin ja lisäksi perustettiin $33 miljoonan turvarahasto. Entä se koodi? Näkyy kutsukoodikentässä rekisteröityessä ja vain silloin. Bonus! Tehtäväpohjaisia kuponkeja, jotka todellakin kannattaa lunastaa, kun osaat käyttää niitä. Jos tämä kuulostaa sinulle sopivalta, seuraava askel on helppo. Ja muista, mitä sanoin alussa, tämä koodi toimii vain yhdessä hetkessä.
Siinä hetkessä kun luot tilisi. Ei sitä ennen eikä sen jälkeen. Tässäpä tarkat ohjeet. Klikkaa alla olevaa linkkiä kuvauksesta. Kun rekisteröitymissivu aukeaa, etsi kutsukoodikenttä. Kirjoita CoinX100 ennen kuin painat sitä viimeistä rekisteröitymispainiketta. Siinä se. Se on se yksi askel, joka aktivoi $100 USDT-tervetulopalkintosi. Jätä se väliin, niin joudut aloittamaan alusta kokonaan uudella tilillä. Tee se siis oikein heti ensimmäisellä kerralla. Linkki alla, koodi CoinX100, rekisteröidy netissä, käytä 2 minuuttia, laita se kunnolla kuntoon ja olet valmis. Nähdään seuraavassa.